Nepalia ja suomalaisista myöskarmista on paikassa ja on eikö niin? Ja ei vielä. Mutta keuksi siellä on nyt ensimmäisiä kuntavaajia paikalla kaiku paljon. Kyntän on mahdollista, että hänkin vielä tulee mukaan. Ei kuitenkaan takuta keuksin kustannuksilla mukaan tästä väestä, joka on nyt paljon harjoitusia. Ja hän on ollut jossa aika kaikkea. Sinä on ja on vetänyt Savon sydämestä. Mäkin on